Yes! Yes! Der war gerade so da, yep. Hey, dein Gemett wird von mir kaputt! Tricky! Kaikki modit! Osa kaksi! Tämä on osa kaksi Tricky The Ultimate Tricky Video! Osa kaksi! Oh god! Tänne saatte tehdä erilaisia tricky, teemme tricky modia. Hyvä. Mitä on musiikki? Mitä lopetus? Oh god. No ei, tämä on explication, mutta erilaisempi. Aloitetaanko me tallattiin? Aloitetaanko me tallattiin? Aloitetaanko me mukaan tallattiin? Tsyki. Ei, me aloitetaan tallattiin! Me lopetetaan sut Tsyki! Sä kuolet tänään! Mä selitän. Tämä on Super Mario modi. Katso, tuo on Mario modi! Oh, tuo tulipallo! Jee, yeah, mä vastaan Mario! Jos vastaan Mario! Oh god, tuli pallo ja mä en saa koskea niin. Voisin toivota, että kyllä toisi erilaisempi. Mario vastaa Yoshi. Tää eikä mä en ikä uskoisi. Missä se tota? Eikö se ei olisi parempi jos olisi prinsessa. No prinsessa. Mä en halua sanoa sitä, koska mä voin vain saa huono sana. Mutta se prinsessa Mario peliltä. Se on siis siistiä se prinsessa olisi siinä. Se on sidottuna. Ja Yoshi vastaa Mario räppää, kuka voittaa. Come on, ei maa häviöllä! Come on! Ah, tää on niin hyvä musiikki. Oh god! Oh, tuo ottaa niin hyvältä tuon modi. Tuo sun on naamakuvaakin. No niin. Tässä on toinen tricky modi ja tää on mun lempi tricky modi tästä videosta. Tää on tätä sun te tietää ketä me toistelemme, okei? Se on yksi emoji. Kirottu itkevä emoji. Se on kirottu se itkevä emoji.
Oh my god. 3, 2, 1, down. Paikka myös erilaisempikin. Katso vähän kieltoistakin. Siistiä. Se kuulostaa niin hyvältä! Se kuulostaa niin hyvältä! Ole! Ole! Please, mä oon kuullut tota musiikkia. Älä kitsautuu! Älä kitsautuu tuolla tiin. Come on! Kaksi missä sitä nyt teen? Mä teen huonommin kuin viimeksi. Boom! Kato tätä! Käsiä! Mun kuot juttu tonne kädet! Tuota on vähän vaikeampaa! Ja mieluummin kyltyksiä käsiä! Mutta on helpompi nähdä kädessä kuin kyltit, koska kädet on paljon pienempiä. Onkaan! Mä pian kuulot! Ei! Tää kun mä... Itkeen mä olin kuosta niin hyvältä! Oh god! Katso! Noo! Yeah, musiikka alkaa! YKK nyt! Okei, seuraava tricky body. Mä uskon, että tää video voi loppu sitten kun... Tämä on ensin oudompi tricky body kuin oikeesti. Tää on kummempi. Te kohta näette, miksi on niin kumma. Te näette kohta, miksi on niin kumma tää tricky body. Hei, mä olin laulamassa. Hei, toi, mä olin venttiääni. Mä kuulin venttiääni. Joo, mä en tiedä, miksi on venttiääni. Joo, mä pääon tsikillä. Tricky vasta poikaystävä? No niin! Sabotas! Hilja sabotas! Mä mietitään, että poikaystävä on jo mangas karakteri. Come on! Hyöri, siis Citroen. Te voitte lukea nää tekstit, jos haluatte. Ui, jota poikaista tekee. Tup. Come on! Musiikki.
Se musiikki ei ikään tuu varsin. Mä tykkään kuunnella sitä joka kerta. Joka kerta mä tykkään kuunnella sitä musiikkia. Kun joka kerta kuulostaa upealta. Ja vielä enemmän upealta. Ja vielä enemmän upealta. Kuka nytten siellä? Hetki, kuka nytten on siellä? Kuka nytten? Tricky. Run! Ja tuossa Bob siinä vaan. Jos tässä musiikin siinä yhtä miimiä, mä tuun viaseksi. Come on, Bob! Run! Oh god, mä merkin! Kyllä merkit ei oo erilaisempia. Epistä. Hetki. Hetki, mä näin äsken Trickin. Hetki, mitä? Noi, tavallaan tämä on Tricky-modi, tavallaan ei ole, koska tämä on kyllä Explication musiikki, mutta siellä on paljon muita modijätkiä. Siis tavallaan tämä on Tricky modi, tavallaan ei ole. Oh jep. Tämä on hyvä mix, musiikki loppui, mä tokkasin tästä. Ja menoksi normal, easy tai hard. No me pelimme tietenkin vaikea modi, koska... Siis normal modi, koska... Mä olen pro tossa pelissä. No ei katsota mikä tää musiikki on. Tosta on helppo, tosta on vaikea, toivottavasti tää ei oo kamalan vaikee. Toivottavasti tää on... Mä en oks tiedä, mikä tää... Laulaako kaikki nuo jätkät, niinku joka oli siellä? Hei, mitä? Hetki! Hetki! Esti... Peitoistaistuorikki! Moi toi rikki! Onks se vähän se liikkuu tää modi? 2 1 Oh god! Esti... Mitä itseä?! Joo, tää on ma- Hetki, oota, hetki. Hetki, mä pystyin kyllä kattoo 4. Joo, pystyn kyllä kattoo 4. Mä nyt tiin, mä luulta... Kun mä näin, että siellä oli sitä... 9 key-juttu, mä luulta piti kattoo 9, mutta siellä oli 4. Mä menin ansaan. Oh, aina, se taitaa aina logoa tällä lättiin. Mä paljon pitää kertoa kokeilla, okei? Okay? Hetki, onko se... Hetki, mitä hitsiä? Ja onko tuo A... Onko se oikeesti... A, S, D, F? Hetki, pitääkö oikeesti katsoa A, D, F? Hetki, mitä? Mun kiit ei toiminut, hetki. S, D... Joten on näyttää, kun pitää katsoa A, S, D, F. Älä tuo pitää katsoa A, S, PF! Mä oon niin huono näissä! Pääsikin kuppa kautta mun pekkorellia! Joo! Okei, mä näytin valkoista oon! Se on liikaa juttuja! Bombaby! Tonne modi!
Tricky Mori. Mä yritän löytää kaikki Tricky Morit koko maailmalta. Mä yritän löytää kaikki Tricky Morit, että tää olisi todellakin The Ultimate Tricky Video. On Ultimate Tricky sarja, koska kaikki Tricky Morit. Kaikki Tricky Morit. Katsotaan mitä eroa on juuri nytten. Paitsi kun menemme mäenopeutista näitä vaikka mulle loi. Meillä on Explication, koska se on, mun, se on vaikea musiikki. Koska se on niin vaikea se musiikki, että mä haluaisin joskus vähän harjoitella sitä. Kaikesta. Haluaisin joskus harjoitella Explicationia joskus, vai mitä? Haluaisin joskus harjoitella sitä. Käynnistyy. Jap! 3, 2, 1, go! Oh, hetki! Tuo ei oo Tricky, vaan Matt! Jep, tää on Tricky Modi! Luulet, että mä pelasin tavallista Tricky Modi? Ei, mä en pelaa tavallista! Mä pelasin tavallista Tricky Modi, kun oikein, sä ootte niin outoja! Come on! Yeah! Sitten mä puhun, mä vaan kuuntelen häntä. Koska tää on niin upea! Tää kuulostaa niin hyvältä! Oh god, no! Woo! Tää on niin vaikee! Come on! Oh my god, on pisi, että mä oon ikään päässyt! Wow! Miksi mä tein noin hyvin? Mä näin amangasin. Miksi se piti tuo amangasmerkki? Nyt en tietää tästä! Ja sulla... Bum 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 bum. Noniin, te tiedätte Among Us Explication modi. Toinen Tricky modi, mut se on Among Us versio. Hänki, jos ne yks nähnyt sitä Among Us Explication, sitten mä... Oh, se oli se vetti! 3, 2, 1, go! Hetki! Mä oon Among Us Hank! Jos tiedän, Hank on niinku nää Tricky vihollin... Tricky niinku päävihollin, niinku Tricky vihollinen. What? Kas sinulle?
ja työbu. Come on! Niin! Boom! Yeah! Boo-dee-doo-da-dee-dee-dee-dee-dee-dee. Hei, mä näin äsken chickiin, hetki, mitä? Hetki, miksi chickiin ilmestyi yhtäkkiä? Se on outoa. Oh god. Oi, tää on viimeinen chickimodi. Näin, tää on se outo niinku chicki express. Tää on viimeinen modi ja me katsotaan tätä chickiltä. Oh. Gamega. Oh, kuulostaa se oudolta. Sitten ajattelin, että tässä on nämä jutut, ja nyt tässä on unfair. Explication unfair. Ja katsotaan mitä päivä explicationilla. Ja tää joku modi. Onks tavallinen chick-modi tai onko se pelkkää joku random? Onko se joku edikoja tai onko se tavallinen? Sitten tavalliselta. Se on tavallinen chick-modi. No mä ajattelin niinku mä haluaisin kun olemme pelannut niinku chickimodin niinku explicationilta. Mitäs me tekisimme tavallinen explication? Se alkuperäinen. Sen takia ajattelin, hei mä voisin kokeilla. Hetki, tuotko kautta mun helftiä? Hetki, tuotko sä kautta mun helftiin? Hetki, oiku se ollut ennen siellä? Onko se... Okei. Ensin kyltti, sitten yksi osuma kuollut, sitten kuollut nuo... Okei, ensin kyltti, sitten kuollut nuo, että nytten tuot sikin kautta mun helftit pois. Tää on toki ihan fair. Okei, mitä mä niin helhällä kuolema jo nytten? Puta tiita du di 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 di. Sä teit hymyä pieruania. Siistejä pieruania. Hän, hän sanoi äsken hän. Mitä hän tekstit muuten lukee? Te muuten lukee kaikki chickimodin tekstit, mitä siinä lukee. Hank, mä, where am I? Okei, okay, mä näin, että Hank, and where am I? Joo, se mun häämeissarjakuva. Kuten muukin on sarjakuvamme huolessa. Jos tää videossa on joku kolme peukkua, mä oon näyttää mun sarjakuvat, että mä tein ihan itse. Ja laitko kukaan videosta, kun sitä tiedät mun kanava. Hei joo, te auto chickin video osa 3 tulee sitten
Ehkä huomata, ehkä yli huomata, ehkä ensi viikolla, en tiedä. Repu milloin mä ehdin. Mut joo, tai todetaan Trigimodin video, ja joo. Jos tykkäsit tästä, teidän kannattais myös, joo. Joo, mä oon mistä kyllä käynyt. Ja me nähdään ensi videolla. Heippa!